No niin, iltaa päivää teille kaikille. Kello on juuri 2:30. Sellaista päivää, iltapäivää, oikein luikauksella teille kaikille. Ja nyt tosiaan ulkona oli aika viileä, se oli vähän viileä ilma. Ulkosella oli vähän viileä ilma ja mä ajattelin, että mä vähän syön tuossa jo pizzaa, vähän sönkin tuossa pikkusen, en paljon. Mutta mä ajattelin, että mä luikauksella vedän tästä vähän pizzaa raamariin. Tossa me eilen on syönyt, mun on täällä yksi pizza. Tuolla on yksi pizza pakkasessa, täällä on pizza pakkasessa. Ja niistä pizzaa vittis nyt joka päivä syödä sitten, että pizzaa, joka päivä syödä pizzaa. Niin. Ei vittis joka päivä syödä kunnolla pizzaa, niin syödään nyt sitten pizzaa. Niin. Ei tarvitse sitten, vittu kun tulee jo kohta korvista pihalle pizzan syönti, niin vähän uikasin kukkosoosia päälle ja tollasta. Niin. Joo, tämmönen tapaus. Täällä vedetään vaan pizzaa naamari ja kohta turvottaa taas mahassa. Mutta onneksi mä oon ulkoillutkin tossa ja tällaista. Kylläpäs oli kylmä, oli ulkoillut jonkunlaiset. Ei lintuja ollut hirveästi siinä saatavilla nyt, että ois saanut hyviä kuvia, mutta kyllä sitä nyt jonkunlaista yritin saada kuvaa, mutta ei oikeastaan tullut. Mä räpsin kyllä muutamat, jos mä sain silkkiuikusta kuvaa. Yritin räpsästä, jos mä olisin siitä saanut kuvaa silkkiuikusta. Mutta kahvit mä oon keittänyt. Nyt hetki sitten keitin kahvit. Ja tällaista. Nyt vähän lämmintä. Oli vähän kuumaa pizzaa. Kukkosoosia pistin pintaan ja tollastani. Kyllä se tästä. Ja kahvia juodessani. Mukavasti tää päivä tästä menee. Niin. Katsotaan, miten tää etenee tää tiistai tästä. Ja pitäisikö kohta lähteä katselemaan Ketonen ja Myllyrinne sketsiä, kun mä löytänyt sitä. Kun mä löysin ekan kauden, mulla pitäisi olla kakkonenkin jossain. Nyt mä löysin kolmannenkin tuotantokauden. Niin, että jos mä saisin katsottua niitä, kun mulla on ykkönen ja kakkonen, pitäisi olla. Vai onko mä laittanut jo pois ykkösen ja kakkosen, mä en muista yhtään, mutta mulla pitäisi olla. Ykkösen mulla ainakin löysi. Mutta ei tässä mitään muuta kuin pizzaa naamarin ja sillä mennään eteenpäin. Ja jos kattelisi jotain leffaa tai mitä YouTube tarjoilee, niin tämmöistä. Mutta ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Teille kaikille oikein mukavasti. Tästä näin, eikä puhuta ruokasuussa. Ei mulla sen kummempaa ollut, niin näin se pizza vaan menee tällä naamariin ja siitä lähdetään liikenteeseen. Vastuus varmaan sullekin. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää tiistain iltapäivää teille jokaiseen tupaan, jokaiseen työpaikkaan, kouluun, missä nyt ikinä katsottekin videota, niin oikein mahtavaa iltapäivää sinne ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt maistus varmaan sullekin pizza, maistus varmaan sullekin näihin kuviin ja tunnelmiin vielä kerran täältä tähän.